oli ihan vapautunut. Joo, Ronja selittää, älä mene sinne, äiti ottaa avaimet. Hyvä, toiselle meni perille. Joo. Ihan on nyt vähän sarkastista. Padi on vähän säälittävä. Kaikki silmästä on patterit Tai sitten lapsi oppi piippa. Niin joo, oppinut koiriutta usein. Piip, piip, piip. Ootas, mä autan. Riko ei! Riko! Liukuriin lainata jonkun. Laskeeko se Ronja? Anna useampi liukuri. No eipäs minä ottanut, kun meillä olisi ollut 2. Just tolleen ja toinen jalka kanssa. Et sinä edes niitä keppeiset syö? Tuu vaan Selina, tuu. Me kattoo me. Te voitte pitää vaikka tanssit täällä. On tämmönen pyörillä kulkeva leikkimäkki. Ei kukaan saa tulla. Padihan ei uskalla kelleen ikinä tehdä mitään, se on kova uho. Okay. Lähteekö Padi jää tonne nukkumaan vähän? Toi on ihan sikarasittava toi kimeä tommonen. Täällä on nyt Padi. Yle se haukkuu. Yle se haukkuu. Kohta ne on kaikki. No niin. No niin, riittääkö joo? Riko, tänne. Hyvä. Heitetään. Riko, tänne. Paso ääli, ja se olit siellä, joka sen aloitti. Sinne meni. Mitä? Joo, mutta muista, ettei ketään huomata. Aina kun se silloin nyt se rupee pollaroimaan sitä könttiin. Niin, minun lumi.